kaikki. Tervetuloa uuteen videoon. Vihdoin ja viimein tähän lääkis kysymys-vastausvideon pariin, mitä mä oon siis oikeesti yrittänyt kuvata varmaan joku puoli vuotta. Mutta nyt vihdoin ja viimein tässä se tulee. Nyt mä teen ihan vaan puhtaasti semmosen videon, missä vastaan teidän kysymyksiin. Tästä tulee varmasti mieleinen ja niin kun kiva katsoa, kun mä en välttämättä puhu mitään turhaa, vaan mä vastaan oikeasti semmoisiin asioihin, mitä te ootte kysynyt. Mutta alkuun on ehkä ihan hyvä sanoa pari faktaa. Opiskelen nyt ensimmäistä vuotta Helsingin hammaslääkiksessä. Hain ensin kahdesti yleiselle ja sitten hain kolmannella kerralla hampaalle ja pääsin sitten ekalle sillä hampaalla. Mutta sen pidemmittä puheitta mennään ihan suoraan näihin teidän kysymyksiin. Eli ensimmäisenä se kysymys, mitä varmasti suurin osa miettii ja myös se kysymys, mitä multa kysytään ylivoimaisesti eniten, eli miksi päädyin hakemaan hampaalle enkä yleiselle ja varsinkin siksi, koska mähän hain ensin yleiselle. Mistähän mä aloittaisin? No, lääkis oli suuntana mulle jostain yläasteelta asti. Mun paras ystävä oli silloin myös tosi kiinnostunut siitä. Me oltiin molemmat aika hyviä koulussa silloin, varsinkin tää mun ystävä. Lukiossa sitten laski ja kirjoitin lopulta ihan semmoset keskinkertaiset arvosanat. Silloin sitten kävin suoraan lukiosta katsomassa sen yleislääkiksen. Tai siis niinhän on siis sama pääsykoe, mutta yleisen mä niin kun laitoin hakuvaihtoehdoksi itselleni ja kävin sitten katsomassa sen kokeen, mutta en osannut silloin oikeasti yhtään mitään. Esimerkiksi fysiikka oli mulla niin kun aivan surkealla tasolla. Mä kirjoitin siitä, mitä mä kirjoitin? Mä kirjoitin siitä ekalla kerralla B:n. Vai C:n. Siis mä en enää muista, mutta mä korotin sen sit myöhemmin E:ksi ja siihen olen tyytyväinen. Mut niin, se oli semmoinen kokeilukerta, mä oikeasti en osannut yhtään mistään mitään. Bilsaa osasin ehkä vähän, mutta niinku kemia ja fysiikka ei mitään chanssiä. Toisella kerralla oli totta kai luonnollista, että haen vielä yleiselle. Se, jotenkin se lääkis vaan tuntui, että se on se juttu. Ja jäin ehkä varasijalle 100 jotain. Silloin mä muutin myös Helsinkiin ja mun elämässä tapahtui tosi paljon. Mulla vaihtui kaveripiirit aika paljon ja musta tuntuu, että mä en oikeesti fokusoinut sitä mun hakuprosessia ihan niinku täysin siihen kokeeseen. Ja se sit näkyikin siinä. Sitten periaatteessa kolmas, mut niinku kunnolla toinen hakukerta. Silloin mä olin jo niinku vähän frustrated, että come on Roosa, että ihmiset pääsee kouluun ja sä et oo vieläkään missään, että nyt niinku yritä edes. Silloin mulla tuli ekan kerran, että onkohan tää yleinen sitkään mun juttu. Ja mun äitihän on siis hammashoitaja ja mulle niin kun hammaslääkäri on aina ollut sellainen ihana pilvilinna paikka. Mä rakastan hammaslääkärin tuoksua. Mulla on aina ollut siellä ihanaa. Äitin kaikki työkaverit on ollut mulle niin kun ihan vauvasta asti ihan super ihania. Ja mä oon aina rakastanut mennä hammaslääkäriin ja se on ollut niin kun semmonen happy place. Ja mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä, että hammaslääkäriä pelätään. Niin kun, miksi? Siellä on ihania ihmisiä ja sä saat tarroja ja jee ja kaikkea. Ja näin ei mulle ikinä ollut reikiä. Mä en oo kokenut hammaslääkärissä ikinä mitään epämiellyttävää. No, yhteislaku oli silloin pitänyt pistää jo meneen, niin mä en voinut enää muuttaa sitä mun hakuun. Mut se oli eka kerta, kun mulla tuli sellainen, että onks yleinen sittenkään mun juttu. Että jos mä oon aina rakastanut hammaslääkistä ja mä en vieläkään oo päässyt sisään, vaikka mä viime vuonna luin kuitenkin tosi paljon. Siinä vaiheessa mulla tuli ekan kerran se mieleen ja mä jopa salaa toivoa mun päässä, että ehkä, jos toivottavasti mä sitkään en ehkä pääsis vielä, koska mä haluaisin hakea mieluummin hampaalle. Ja sitten se oli tosi rankka kevät mulle, mä luin ihan sikana ja se oli oikeasti henkisesti ja fyysisesti tosi raskas. Mä olin niin vikoin viikon aivan hermoraunioin ja mua pelotti niin paljon se koe, mua jännitti aivan sikana. Mä olin oikeesti ihan sekasin niin vikoin viikkoina. Se koe oli silloin, mikä vuosi se on? 2016 se oli se heppakoe. Ja sehän oli aika helppo. Siinä oli paljon laskettavaa, mutta silleen, että se oli oikeesti aika easy monelta osa-alueelta. Että sen piti oikeesti mennä todella hyvin, että sun pisteet riittää. Mutta jäin sitten ihan musertavasti varasijalle 20 ja sitten se muuttui vielä 19, joku hullu luopui paikastaan. Ja se oli niinku siis 0,75 pistettä. Se oli ihan käsittämätön tunne. Tunsin itteni niin epäonnistuneeksi. Se oli oikeesti varmaan niinku tyhjentävin ja hirvein kokemus mun elämässä niinku pitkään aikaan. Se
mulla oli oikeesti niinku hetken siinä, että mun elämästä ei tuu tulemaan mitään, että mä en pääse sinne kouluun. Se oli ihan hirveä fiilis, mut sit parin päivän jälkeen mulla heräsi se ajatus, että hei, että tätähän mä olin toivonut, että nyt mä pystyn vielä hakemaan sinne hampaalle. Ja ei mennyt oikeesti kuin ehkä viikko ja mä olin fine. Ja mä olin innoissaan siitä, että nyt on mun chanssi, että nyt lähtee mun vuosi, että nyt mä tuun hakemaan Helsinkiin hampaalle. Ja nyt mä tulen tekemään sen, että mä oon epäonnistunut jo niin monta kertaa, että se ei vaan oo enää mahdollista. Näillä kaikilla epäonnistumisilla on ollut joku tarkoitus, mä en oo ollut tarpeeksi hyvä. Yleislääkis ei ehkä vaan oo ollut mua varten. Mut et nyt niinku on mun tilaisuus mennä sinne hampaalle. Ja tää mun viimeisin hakuvuosi oli sitten tosi erilainen. Mä en tehnyt yhtään niin pitkiä päiviä kuin silloin aiempana vuonna. Mulla oli Mafyltä semmoselta valmennuskurssilta aivan ihana opo ja tosi hyvät materiaalit. Ja mä kävin niissä harjoituskokeissa ja mä en ollut yhtään niin uupunut sen kevään aikana, koska mä tiesin, että mä nyt jumalauta näiden 3 vuoden jälkeen oikeesti osaan jotain. Mulla on kokemus sit pääsykoetilanteesta ja pääsin sitten sisään ja se oli oikeasti maailman uskomattomin, maailman parhain fiilis ikinä. Mä oikeasti en vieläkään välillä voi uskoa sitä, että mä oikeasti oon tässä koulussa. Mä oon niin kiitollinen, en mä tiedä kelle, siis itselleni varmaan, mähän sen työn on tehnyt. Musta tuntuu, että ne, jotka on päässyt vaikka suoraan lukiosta sisään, niiden aivot on ollut jollain kehittyneellä tasolla, ne on oikeasti ollut fiksuja silloin, niin ne ei ehkä pysty ymmärtämään tätä, mutta ne, jotka on hakenut useamman kerran ja lopulta on päässyt tänne kouluun, niin se on oikeasti ihan eri fiilis. Se on mulle oikeasti tosi iso juttu, tää koulupaikka. Tää oli nyt se kysymys, missä mä vastasin, että miksi mä haen hampaalle. Tässä nyt tuli tämmöinen hirveä story, mutta sen takia näin mä niin kun, se ei ollut heti selvää, mutta mä ymmärsin sit siinä matkan varrella, että hammas on enemmän se mun juttu. Mä rakastan piipertää mun käsillä ja meillä oli jo nyt tänä keväänä kasvot, suu, hampaat -kurssi, mikä oli siis ensimmäinen hammaslaisten niin kun, oma erillinen kurssi, mikä keskittyi vaan niin kun, tälle alueelle. Ja mä olin ihan super innostani sillä kurssilla ja päästin opettelemaan hampaan kaikkia pintoja ja nimiä ja kaikkia asioita ja se oli aivan sika siistiä ja mä todellakin tiedän nyt olevani oikeassa koulussa. Joo, tästä videosta tulee varmaan ihan super sekava, mutta se oli nyt kysymys, että miksi hain hampaalle. Kysyttiin, että miten tsemppasin ja tai motivoin itseäni silloin, kun tuntui, että motivaatiota siihen lukemiseen ei vaan löytynyt. Totta kai kaikilla on varmasti semmoisia hetkiä, mutta mulla oli niin vahvana koko sen hakuprosessin ajan mielessä se fiilis, kun mä silloin jäin sille 20. varasijalle. Se oli maailman musertavin fiilis. Ja kun mä mietin sitä tunnetta, niin mä en vaan voinut enää kokea sitä uudestaan kaikkien näiden vuosien jälkeen. Että se ei vaan ollut niinku vaihtoehto, että se motivaatio oikeasti tuli mun sisältä, koska mä en enää halunnut kokea sitä samaa fiilistä. No se on vaikea, jos sä et ole kokenut sitä, sä haet vaikka vasta ensimmäistä kertaa. Mutta kyllä sen pystyy ehkä kuvitella ainakin jollain tasolla. Et mieti oikeesti sitä kesäkuun loppuun, kun ne tulokset tulee, niin mieti, mitä sä haluat nähdä sieltä opintopolusta oikeesti. Sä haluat nähdä sen, kun sä pääset sisään. Niin mieti sitä siellä kirjastossa, kun sataa lunta ja sä et millään jaksais. Niin mieti, että tää kaikki työ tulee sitten kulminoitumaan siihen, päästkö sä sisään vai et. Niin se oli se, mitä mä niinku mietin ja mikä mulla sit oikeesti toimi. Et voin kyllä sanoa, että nyt tänä viimeisenä hakukertana niin ei ollut mitenkään hirveän vaikea löytää sitä motivaatioa, koska sitä turhautumista ja epäonnistumista oli taustalla jo niin paljon, että sitä ei vaan halunnut kokea enää uudestaan. Miten läheiset tukivat sinua hakuprosessin aikana? Oliko ihmisiä, jotka epäilivät kykyjäsi? No, ei ollut. Et mä itse olin varmaan ainoa, joka niinku epäili mun kykyjä, mut mun niinku perhe ja poikaystävä ja kaikki ystävät tsemppas mua ihan sikana ja ne oli silleen, että Roosa, että sä luet niin paljon ja sä oikeesti osaat ja että tää tulee olemaan se sun vuosi, kun sä pääset, niin en koskaan kokenut läheisiltä sellaista niinku, ei kukaan epäillyt mun kykyjä, mä veikkaan, että kukaan ei uskaltanut, kun mä olin niin hermoraunioina. Kun mä itse en meinannut uskoa itteeni, niin kyllä kaikki tuki mua ja toivon mun parasta. Saitko kuulla jotain ilkeää panettelua siitä, että haet lääkikseen? No en kyllä saanut, että kyllä reaktiot oli aina semmosia, että ai vau, wow, sä ootkin fiksu, sä haetkin lääkikseesi. Se on ihan käsittämätöntä, millaisia kommentteja silloin kyllä on saanut kuulla. Mutta siis pelkästään niinku positiivisia, että vitsi, että vaikea ala ja vaikea koe, että tsemppiä, että on, ei ole mikään läpihuutojuttu. Niin. Onko opiskelu yliopistossa vastannut odotuksiasi? Joo ja ei. Mulla ei ollut oikein mitään odotuksia. No yllätyksenä on tullut se, että mä oon ensinnäkin pärjännyt tuolla koulussa. Sen muuten huomaa,
että minä, joka en todellakaan päästä ekalla kerralla, niin kyllä mulla on oikeasti vaikeampaa käydä niitä kursseja ja menee enemmän aikaa sisäistää asiat ja saan myös heikompia numeroita kuin vaikka semmoset, ketkä on päässyt suoraan lukiosta. Koska kyllähän se kertoo jotain, että sä oot jo niin monta vuotta nuorempana päässyt niinku sen pääsykokeen läpi ja päässyt sisään. Niin kyllä mä koen, että mun oikeasti mua nuoremmat kurssikaverit on mua parempia koulussa. Ja se on ihan fine, mä tiedän, että mä oon hidas oppimaan, mutta mä toimin esimerkkinä, että kyllä tämmöiset hitaammatkin talliaiset vaan. Kun tarpeeksi tekee töitä, niin pääsee. Ja täälläkin mä joudun ehkä käyttää enemmän aikaa opiskeluun ja niihin oikeasti asioiden oppimiseen, mutta kyllä mä oon siellä pärjännyt. Et se on ollut yksi yllätys, mutta sitten toinen on ollut se, että edetään oikeasti tosi nopeasti. Ja sitä asiaa on ihan hirveästi, että esimerkiksi just se kasvot, suu, hampaat kurssi, se oli 3 viikkoa. Ja siinä oli ihan hirveä määrä asiaa, mutta koska se oli mielenkiintoista, niin mä totta kai luin sitä ihan super innoissani. Mutta se on siis, ja sen kyllä ne tuutoritkin on myöntänyt joidenkin kurssien kohdalla, että jo, että he tietää, että tässä on nyt 4 päivää seuraavan asian purkuun, ja tässä on 200 sivua kirjasta. Niin välillä vaan ei oikeasti ehdi lukea kaikkea, ja tuntuu, että ei tee elämässä mitään muuta kuin lukea niitä hiton kirjoja, mutta kyllä siellä sit oikeasti. Eli sieltä jokainen, ainakin 99% valmistuu, että niin kuin no hätä, mutta se oli kyllä yllätys, että oikeasti se opiskeltavan asian määrä ja siihen käytettävä aika on aika isossa ristiriidassa. Miten paljon Helsingissä yleinen ja hammas ovat tekemisissä keskenään, tiedätkö muista kaupungeista? No Helsingissä yleinen ja hammas on ekana 1,5 vuotena-2 vuotena tosi paljon tekemisissä, että siis nyt keväällä vasta oli ensimmäinen kurssi, missä niin kuin yleinen ja hammas oli erillään, et muuten kaikki ekavuoden kurssit ollaan ihan sekaisin. Meidän pienryhmät, missä me käydään keissejä, niin ne on ihan sekaisin yleisen ja hampaalaisten kaa. Toisen vuoden syksy ollaan vielä ihan samalla kursseilla, mutta sitten tokan vuoden keväällä me hampaalaiset niin kuin erkaannutaan. Me mennään sitten ruskeasuolle. Nyt muuten ollaan Meilahdessa. Mitähän mä tiedän muista kouluista? Oulussa on vissiin aika sama, että ne on siellä aika sekaisin. Kuopiossa taas taitaa olla aivan erillään. Ja Turusta en tiedä. Ja Tampereellahan ei ole kuin siis vain yleinen. Mutta musta se on ollut ihan super kiva, koska sen sijaan sä saat 50 uutta kaveria, sä saat 200 uutta kaveria. Ja on ollut kiva oikeasti tutustua. Ja onhan se nyt enemmän ihmisiä, enemmän kaveria. Niin on ollut tosi ja se on tykännyt. Oletko saanut paljon ystäviä lääkiksestä? Onko porukassa NS-klikkiytymistä, että muodostuu tiettyjä porukoita? Niin totta kai on tapahtunut porukoiden muodostusta. Siis yliopisto on koulu ihan siinä missä muutkin. Semmoista porukkojen muodostumista tapahtuu ala-asteella, yläasteella, lukiossa, amiksessa, siis aivan työpaikoilla kaikkialla. Niin totta kai myös tuolla. Ja on saanut kavereita. Mutta kaikki ei kyllä mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin. Totta kai mä tiesin, että se alkusyksy, kaikki ne tapahtumat joka viikko oli hirveästi, melkein joka ilta oli jotain tapahtumia. Mä tiesin, että sun pitää mennä niihin kaikkiin, että sä oikeasti tapaat niitä ihmisiä, sä näet joka päivä uusia naamoja sieltä, niin silti se ainakin tuntui, että niin kun sä et jää porukasta, että mene niihin tapahtumiin, mä tiesin sen. Ja silti jossain vaiheessa mulla tuli sellainen, että apua, että en mä nyt taas voi mennä jonnekin, että mun pitää lukea ja jotain tällaista. Ja mä jätin jonkun verran tapahtumia väliin ja sit mä heräsin yhdessä vaiheessa, että ei vitsi, että noilla on toi porukka, noilla on kaikki ryhmät jo ja mä en kokenut kuuluvani mihinkään porukkaan. Ja se oli aika rankkaa. Tai niinku, en mä vaan ymmärrä, miten niin pääs käymään. Ja välillä tulin jostain koulusta tai tapahtumista oikeasti itkien kotiin, koska se tuntui niin pahalta, että mä en ollut missään porukassa. Ja koska mä oon aina tosi sosiaalinen ihminen, mulla ei ole ikinä ollut elämässä tommoista tilannetta. Mä oon aina ollut porukan se, joka on aina äänessä ja jonka kaikki tietää ja joka saa totta kai kavereita ja on ollut semmoinen tyyli joku ryhmähengen luoja. Mut yhtäkkiä mä olinkin se, joka ei ollutkaan missään porukassa ja mä vaan tyyliin katoin sivusta, kun muut sopi menoja koulun ulkopuolelle tai koulussa ja näin. Mutta tää nyt kuulostaa ihan kauhealta, eihän kun mulla olisi yhtään kavereita, siis kyllä mulla on ja kyllä mä nyt koen, että mä oon yhdessä tyttöporukassa mukana, tai ainakin mä toivon, niin mä
Mulla kyllä vie kans oma muu elämä, blogi ja poikaystävä ja kaikki muu vie mulla tosi paljon aikaa. Et esimerkiksi semmoset ihmiset, jotka on muuttanut jostain muulta paikkakunnalta ja niille ei oo täällä mitään muut kuin tää koulu ja nämä koulukaverit, niin totta kai ne viettää enemmän aikaa keskenään. Mut mulla koulu on vaan yksi osa mun elämästä ja mulla ei oo oikeesti aikaa laittaa siihen niin paljon, joten sen takia mulla ei oo ehkä tullut vielä niin läheisiä ystäviä sieltä, mitä mä ehkä olin odottanut ja mitä ehkä tosi monella muulla on jo syntynyt, mutta nyt todellakin menee paremmin ja en itke enää, että muu mulle kavereita. Mutta jossain siinä niinku ehkä loppusyksystä oli kyllä tosi paskaa. Mutta se oli ihan mun oma vika ja se on oikeasti vinkki, minkä mä haluan sanoa jokaiselle, joka pääsee kouluun. Niin oikeasti käy niissä tapahtumissa niin yksinkertaiselta kuin se kuulostaa, niin siinä voi oikeasti feilaa niin kuin mä tein. Mutta mulla on vielä 4 vuotta aikaa, tai 4,5 vuotta. Joo, munkin ystävä Kuopiosta sanoi, että niitten porukka muotoutuu vasta ehkä toisena vuonna. Jos sulle käy samalla lailla kuin mulle, niin ei hätää, kyllä niitä uusia ystäviä voi tehdä oikeasti pitkin tätä koko koulua. Mutta jos jotain saisin muuttaa, niin olisin käynyt enemmän niissä tapahtumissa ja olisin kokenut enemmän, että kuulun porukkaan. Mutta nyt on oikeasti asiat ihan hyvin ja tuun kaikkien kanssa kyllä toimeen ja tykkään käydä koulussa ja kaikki on tosi ihania ja näin. Mutta semmoinen varoituksen sana, että älkää oikeasti missatko niitä alkupäätapahtumia. Mutta siitäkin selviää. Miten usein lääkiksessä on erilaisia tapahtumia? Alkuun niitä on siis monta kertaa viikossa, niin varsinkin siellä orientaatioviikolla. Ja sitten niitä on sen jälkeen ehkä about kerran viikossa. Ja sitten ne alkaa siitä sillä aika tasaiseen vähenee, että tapahtumia kyllä löytyy, varsinkin poikkitieteellisiä, jos haluaa käydä vaikka teekkareiden tapahtumista tai oikeislaisen tapahtumissa, niin varmasti löydät siis joka viikolla mulle tekemistä. Mutta ihan meidän omajan ainejärjestön, niin nyt keväällä ehkä 2 kertaa kuussa. Nyt keväällä on kyllä enemmän, tulee aproja ja vappua ja ties mitä. Mutta alussa tosi paljon, missä kannattaa käydä, ja sit se siitä alkaa silleen tasaiseen vähenee, mutta paljonko käytät aikaa viikoittain opiskeluun? No tää vaihtelee tosi paljon. Joina viikkoina on vaikka tosi paljon luentoja, niin silloin totta kai tulee opiskeltua enemmän, kun tulee istuttua siellä. Kyllä mä joka päivä luen jonkun verran. Joskus mä oon kirjastossa 4 tuntia, joskus mä en lue yhtään, joskus mä luen kotona 2 tuntia. Mutta sen voin kyllä sanoa, että kyllä nämä tunnit, jotka opiskeluun käytetään, kasvaa eksponentiaalisesti sitä tenttipäivämäärää kohden kyllä sitten, että silloin luetaan oikeasti aamustilta ihan niin kuin hädässä, että ihan kuin et olisi voinut aiemmin aloittaa. En mä osaa heittää kyllä yhtään mitään määrää, että montako tuntui esim. Viikossa tai päivässäkään, koska se vaihtelee niin paljon, mutta ehdottomasti kyllä vähemmän kuin silloin, kun luin pääsykokeisiin. Silloinhan mä olin tyyliin joka aamu 7 kirjastossa ja luin jonnekin 1 tai 2, niin nyt ei todellakaan. Pitääkö väite, että yliopisto on ihmisen parasta aikaa, niin paikkansa mun kohdalla? No siltä osin joo, koska musta tuntuu, että mun elämä on nyt vihdoin voinut alkaa kunnolla, kun mä olen koulussa. Mun elämällä on suunta, musta tulee joskus jotain, musta tulee olemaan hyötyä yhteiskunnalle. Siltä osin joo, ja siis olisin varmaan aivan helvetin masentunut, jos en olisi siis päässyt, joten kyllä tää on ehdottomasti mun parasta aikaa. Mä koen, että mä oon päässyt niin kun elämässä level up, kun mä olen koulussa, valmistun ammattiin. Mutta on ollut kans aika rankkaa noitten niin kun kaverisosiaalisten suhteiden osalta, joten ei mulla ole ehkä ihan kympillä sellainen. En mä tiedä, siis vaihtelee, mutta kyllä mä oon tosi iloinen nyt ja en voisi olla onnellisempi mun elämäntilanteeseen kuin se nyt on. Musta tuntuu, että mä aloitin ihan vähän aikaa vasta sitten, vaikka eka vuosi on ihan kohta ja ohi, meillä on nyt viimeinen kurssi meneillään. Niin en mä edes oikeesti tiedä yliopistosta mitään. Varmasti tää paranee, kun mennään vaan eteenpäin. Sitten on kysymyksiä enemmän itse tohon hakemiseen. Mikä oli sun painotus hakuprosessissa, laskeminen vs. lukeminen? Ja apua mä en muista enää. Pääasiassa mä tein niin, että Bilsaa mä en lukenut syksyllä ja alkutalvesta lähes ollenkaan. Että mun opo sanoi, että se Bilsa kaikkinen nippelitietoineen, niin siitä ei ole mitään hyötyä, että sä tankkaat niitä joskus marraskuussa. Et ne kannattaa oikeesti tankkaa ihan siinä niinku viimeisimpinä kuukausina. Niin mä laskin fysiikkaa ja kemiaa aika tasan. Mä koin olevani molemmissa yhtä
huono, yhtä hyvä, niin niitä aika tasan mä laskin niin kuin syksystä tammikuuhun, ja olisiko avot helmikuussa alettu sit ottaa pikkasen niin kuin pienemmässä osassa aina sitä bilsaa mukaan, ja sit siinä ne niin kuin, jos tässä on fysiikka ja kemia ja tässä on bilsa, niin sit ne niin kuin tasottu näin, ja sit lopulta mä luin ihan vikan viikkoon, mä luin pelkästään enää bilsaa, että mä sain sen niin kuin muistiin, ja se oli ainakin uusi juttu, mä en aiempina vuosina ollut lukenut silleen, niin se oli tosi hyvä juttu, koska aiempina vuosina mä olin tehnyt silleen, että mä olin lukenut kaikki kolme ainetta ihan tasamäärä, niin ne mitä mä olin lukenut bilsaa joskus syyskuussa ihan niitä ykkös-kakkoskurssijuttui, niin sitten keväällä mulla oli sellainen, että mä joudun lukemaan ne kaikki uudestaan, koska ei ne ollut mulle enää niin kirkkaana mielessä. No ei tässä vaiheessa ei voi enää mitään, jos oot tykittänyt bilsaa syyskuusta asti, mutta laskemisen omaksuminen ja niiden laskurutiinien oppiminen vaatii enemmän aikaa, niitä kannattaa tankkaa ja ylläpitää niin kuin koko ajan lähes. Ja bilsa sit vasta ihan tähän niin kuin viimeisiin kuukausiin. Sillä lailla mä tein ja toimin, pääsin vihdoin kouluun. Mikä oli hakuprosessissa vaikeinta? En osaa sanoa, koska mulla se ei ollut se motivaation löytäminen, koska sitä oli kun hain sinne viimeistä päivää. No ehkä se niin kuin kokonaisuuksien hahmottaminen. Sä osaat yhdistää kaiken, mitä sä opit, ja koska ne tehtävät siinä pääsykokeissahan on tosi soveltavia, siellä ei tuu silleen, että nyt sulta kysytään kysymys fysiikan sähkökurssiin liittyen, tässä tulee nyt pari kondensaattoria, vaan ne on upotettu sinne. Ne ei ole niin suoraviivaisia kysymyksiä, mitä lukion oppikirjoissa, niin ehkä se niin kun opitun asian soveltaminen, ainakin niin kun mulle oli vaikeeta. Ja se, että osaa yhdistää kaiken, ja kyllä sitä asiaa on tosi paljon, niin ehkä kans pikkasen se aikatauluttaminen, että minkä verran käyttää mihinkin aikaa ja milloin tuntuu, että osaa aihetta tarpeeksi liikkua seuraavaan, niin se siinä mulla ainakin auttoi tosi paljon se opo. Ja voin suositella kyllä sitä MAFE-valmennuskurssia ja sieltä sitä opoa. Siitä oli tosi iso apu. Luettavaa on niin paljon ja oli hukassa sen määrän kanssa, niin se sit niinku auttoi pilkkomaan sitä. Millaisia tuloksia sait harjoituskokeista? MAFYllä niitä oli 8 kappaletta. Ja ne meni aika hauskasti, koska milloinkohan? Olisiko siinä ollut ensimmäinen koe joskus? Anteeksi, mä en oikeesti muista. Sori, jos mä valehtelen. Mutta kuitenkin sillä ekalla kokeella olisin päässyt Helsingin yleisölle sisään. Ja mä olin siitä ihan silleen, että wow, että nyt ollaan vasta tässä vaiheessa ja mitäs tää nyt näin hyvin meni, että osaanko mä mukaan oikeasti näitä ja kävikö tässä joku virhe. Ja se mun opokki oli ihan silleen, että wow, että hyvin menee Roosa, että hyvin alkoi tää. Tokalla ja kolmannella en olisi muistaakseni päässyt sisään. No sit ne alkoi vaihtelee, mut sit loppuun kohden taas ne meni silleen, että olisin päässyt. Olisiko se mennyt sit loput silleen, että 5 olisin päässyt sisään ja 3 en, kun niitä oli 8. Sieltä laskettiin sellainen prosentuaalinen niin kuin määrä sen harjoituskokeen tekijöistä, ketkä oli MAFY-kurssilla, ja sit siitä tehtiin semmoset suuntaan antavat käyrät, mistä pystyi sitten vertaa, että mihin kouluun haluaisi hakea ja miten todennäköistä olisi ollut, että tällä menestyksellä olisi päässyt. En tiedä, että minkä verran sitä kehitystä tapahtui, koska jos mä jo siellä ekalla kokeella olisin pärjännyt, mutta sekin on kans tuurista kiinni, että mitä aihealoita siellä satuttiin kysymään. Ne antoi mulle tosi hyvin tsemppiä siihen itse koetilanteeseen ja siihen koetaktiikkaan herran aika. Ilman sitä koetaktiikkaa mä en olisi pärjännyt varmaan yhtään. Itse en ollut tajunnut sitä ehkä aiempina vuosina niin tarkkaan, mutta siis yksi suurimmista kynnyksistä siinä kokeessa on oikeasti ajan käyttö. Sitä aikaa on aivan sairaan. Vähän sun pitää oikeasti mennä niinku porhaltaa se niin kuin läpi sillä oikealla taktiikalla, merkata ne helpot, merkata ne vaikeat tehtävät ja oikeasti sulla ei ole sekuntiakaan hukattavana. En todellakaan käynyt vessassa, enkä todellakaan ehtinyt syömään tai mitään sen kokeen aikana ja niin kuin aivan viimeiseen asti kirjoitinkin sitä, niin se on tärkeää. Sitten, millaiset oli sun lukutunnit viikossa? Olisinko mä aloittanut syyskuun lopussa tai lokakuun alussa? Ja silloin oli siis tosi pieni määrä. Mä kävin silloin kanssa vielä samaan aikaan töissä, melkeinpä täyspäiväisesti, niin olisiko ollut about 20 tuntia viikossa. Eli silloin mä luin vaan about 5 päivänä 4 tuntia. Ja se oli tosi kevyttä. Mä olin ihan silleen, että what is this shit, että minä viime vuonna luin 8 tuntia joka päivä. Ja näin, niin, mutta se mun opo oli silleen, että herrekyydet ei todellakaan noin paljon, eikä todellakaan näin aikaisessa vaiheessa. Eli aluksi oli 20, sit se nostettiin 25, ja se 25 oli kyllä se aika perus. Että sit ihan lopussa, kun mä en osannut olla lukematta, niin luettiin, olisiko se nostettu vielä 30, ja sit se oli sille, että tää 30kin on niin kuin tosi paljon, että jos et saa 30 tuntia täyteen, niin ei haittaa, mut olisinko mä lukenut osassa sit vaiheessa jopa jo 35 tuntia viikossa, koska energiaa oli ja en osannut olla lukematta.
Todellakin fakta on se, että ei tarvitse lukea 8 tuntia 6 päivänä viikossa. Ja ne lepopäivät on oikeasti tärkeitä. Ja mäkin, kun mä olin jo aiempina vuosina tehnyt paljon työtä oppimisen eteen, niin tää vika vuosi oli oikeasti kevyempi. Tuntui vähältä, mutta se riitti. Ja mulla oli oikeasti energiaa tehdä paljon muutakin. Ja mä olin tosi paljon iloisempi ja pirteempi koko sen niin kuin vuoden. Koska se aiempi 2016 vuosi mä olin ihan hermoraunio. Mä en oikeasti tehnyt mitään. Niin nyt mä kävin blogitapahtumissa ja tein poikasta. Me käytiin jouluna lomamatkallakin 1,5 viikkoa ja kävin salilla ja ehdin tehdä paljon asioita. Työt mä kuitenkin lopetin helmikuussa kokonaan, et silloin mä sain sitten ne vikat kuukaudet. Mulle oli tosi tärkeitä rutiinit, niin mä sain joka aamu herättyä aamulla aikaisin mentyä 7 kirjastoon, luettua siellä heti aamupäivästä sen päivän lukutavoitteen täyteen, sit mä menin salille ja sit mulla oli vapaata aikaa. Ja joskus aamulla oli joku blogitapahtuma, niin mä vaan menin sinne ja sit mä luin vähän myöhemmin. Ja sain kyllä kaikki lukutunnit hyvin täyteen, kun ne oli oikeesti tommoset realistiset ja ei väsyttänyt mua niinku aivan täysin. Se vinkkinä muillekin, että ei se määrä, vaan se laatu. Ja mä myös kellotin mun lukemiset tosi tarkkaan. Siis sillä Mavyn tabletilla, sieltä mä menin aina siihen sekuntikello-appiin ja mä luin aina niinku tunnin putkeen. Sit mulla oli tauko, mä kävin vessassa, mä sain katsoa puhelinta ja sit mä luin taas tunnin. Oikeesti tehokkaasti, etten tehnyt niinku mitään muuta sen tunnin aikana. Ei mulla tietenkään mennyt vaan 5 tuntia kirjastossa, kun kaikki tauot ja näin, mut niinku 5 tuntia tehokasta lukuaikaa mulla oli siis. Ja ne kaikki aiemmat tuntimäärät, mitä mä sanoin, niin ne olikaan sain sitä tehokasta oikeesti pelkästään lukemista. Ei mitään. Selain vähän välissä Instagramia ja Facebookia. Sitten, mikä oli sulle vaikein ja helpoin aine? Helpoin oli varmasti vilsa. Siitä mä kirjoitin lukiossakin jo heti eeen. Vaikein oli ehkä fysiikka. Kemiaa mä aina laskin silleen, että jes. Mut fysiikka oli aina sellainen niin kuin henkinen paikka, että tutaa on perseestä. Mutta oikein mä melkein aloin jopa loppuvaiheessa tykkää fysiikasta. Sitä tuli vaan laskettu niin paljon. Pilsa oli helpoin ja kivoin ja fysiikka tyhmin ja ehkä vaikein. Kysyttiin, että miten mä mittasin mun osaamista. Niin no, eniten sitä pystyi varmasti mittaamaan niillä harjoituskokeilla. Ja no sit se Mafyn valmennuskurssi-appi mittaa, tai siis se kertaa sulla aina ne tehtävät, kun sä merkkaat sen tehtävän jälkeen, että osasitko vai et. Niin siinä sitten, että miten nopeasti mä aloin niinku ekalla kerralla saamaan niitä oikein. Että siinä sitten totta kai oppi, että alkuun varmasti tuli enemmän ei-osaamista ja näin. Mut eniten ne kokeet. Ja se oma fiilis, kyllä sä sen tiedät, kun sä teet tehtäviä. Että meneekö ne kaikki aivan päin helvettiin vai osaat sä ne, niin kyllä sitä niin kuin koko ajan tuli tarkkailtua. Sitten kysyttiin, että mikä toi sulle itsevarmuutta? Suurimman itsevarmuuspläjäyksen toi kyllä ehdottomasti siis ensimmäinen pääsykoe, mikä meni ihan järkettyvän hyvin. Että se, kun sä oikeasti näet jollain konkreettisella mittarilla, että osaat asioita, pärjäät, olisit päässyt sisään, niin kuin teoriassa, niin se kyllä toi itsevarmuutta. Ja sitten kans se toi mulle, että mä sain pysyttyä mun rutiineissa, koska silloin mä tiesin, että tää asia etenee, mä teen kaiken mahdollisen tarvittavan ja sitten, no totta kai se, että kun tehtävät niinku onnistuu. Ja joskus jonkun hirveän tankkaamisen jälkeen sä lopulta sait jonkun hirveän vaikean tehtävän tehtyä. Ja siellä oli kans sellaisia tehtäviä, mihin ei ollut malliratkaisuja. Joo, aina yleensä oli, mutta sit siellä oli sellaisia vaikeampia tehtäviä, mihin ei ollut malliratkaisua. Ja niitä pystyi niinku yrittää koko sen hakuprosessin ajan. Niin se fiilis, kun sä saat lopulta sieltä niinku pikkuhiljaa napsittua yksi kerrallaan niitä vaikeita tehtäviä, sä saatkin sen oikean vastauksen ilman, että sä oot koskaan kattonut mitään malliratkaisua. Niin se oli kans ihan sika hyvä fiilis. Se oli niinku aivan uskomatonta. Et ne, siis ne laskuissa ja kokeissa onnistumiset toi kyllä itsevarmuutta. Sitten, että miten opettelet Vilsan yksityiskohtia? Niin ihan siis vaan tankkaamalla, kirjoittamalla ja kertaamalla. Se kertaa sen tehtävän sulle oikeasti niin monta kertaa, että sä saat sen edes yhden kerran oikein ja sit sen jälkeen, olisiko se tullut uudestaan sit niinku jonkun 4 päivän päästä vai viikon päästä, mä en muista oikeasti enää yhtään, mut siis sillä kertaamisella mä oon kirjoittanut, mitä hormoneita aivolisäke tuottaa joku 7 kertaa sen pitkän rimpsun, niin kyllä ne alkaa oikeasti oppia loput silleen. Sitten kysyttiin, että millaista matikka oli pääsykokeessa ja sinnehän vaihtui siis se 4 laskin ja matikka muuttuu aika roimasti. Eli mun mielestä ei oikeasti oo paljon matikkaa, että se on enemmän sitä fysiikan ja kemian kaavojen pyörittelyä, että itse matikkaa tai sillä laskimella näpyttelyä on tosi vähän, että enemmän se on just kaavojen johtamista ja näin, että sä osaat pyörittää vaikka logaritmeja. Ja sitten, että sä tarvitset siihen sitä laskintaa, että sä syötät sen arvon, vaan siihen hän saa sitten ne taulukot, mistä voi lukea ne. Niin se ei ole niin kuin matikkaa laskemista, vaan se on mun mielestä enemmän sitä kaavojen pyörittelyä, että siihen kannattaa jo
hakuvaiheessa panostaa. Ja nyt mä huomasin, että mun kamerasta alkaa loppua akku. Mä en tiedä, saiks mä vastattua kaikkiin kysymyksiin ainakin osaan. Mä en yhtään tiedä, miten sekava tai selkeä tästä videosta tuli, mutta ainakin sain puhuttua paljon asioita teille ja toivottavasti tästä videosta oli sulle hyötyä, jos oot hakemassa lääkikseen. Ihan hurjasti tsemppiä. Sä oikeesti pystyt siihen, koska mäkin olen pystynyt siihen. Se on oikeesti vaan kysymys siitä, että miten paljon töitä sä oot valmis tekemään, miten laadukkaasti sä työskentelet sen sun unelman eteen. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tän videon. Kommentoi alas, mitä tykkäsit, ja kommentoi alas ihmeessä lisää kysymyksiä, jos sulla heräsi jotain mieleen. Sano, jos haluatte, että mä teen vielä jonkun kattavamman videon liittyen siihen niin kuin kirjallisesti mun hakuprosessiin tai mun lukuvinkkeihin tai ihan mihin vaan. Tää on semmoinen aihe, mistä mä voisin puhua ikuisesti, joten kommentoikaa ihan mitä ideoita haluaisitte kuulla multa. Mä oon tosi kiitollinen kaikille teille, jotka näitä mun videoita jaksaa kattoo. Tykätkää ja tilatkaa, niin me nähdään toivottavasti taas pian uuden videon parissa. Moikka!